Tässä on Rampo. Minä nimesin tämän. Tämä on Rampo. Rampo. Semmonen Rampo on. Rampo. John J. Rambo. Se on Rampo. Siellä on lumi. Lumi. Kato. Katsokaa. Lumi. Lumi. Nytkö täällä nukuuttaa? Rambolle ja Lumille tuli väsy. Niin, nyt sitä pitää nukkua illasta tässä, kun väsyttää niin saatanasti. Niin. Rambokin on niin väsynyt, että tää... Niin, on Rambo niin väsynyt kyllä. Semmoset kaverithan tänne on tullut. No niin. Hei hei Rampo. Hei hei.